21. päivä ja joulukuuta Sibeliuspuistosta suihkulähteen patsaan päältä. Mietin vaan, että mitä ihmeessä se on sinne mennyt. Sibeliuspuisto. Ja mitenhän se sinne? Tuleeko teillekin joskus semmoinen olo, että kun joulu lähestyy, niin alkaa kuulumaan pään sisästä sellaisia ihmeellisiä ääniä? Joo, mulle ainakin tulee, koska kaikki on ihan kesken. Ja sitten pitäisi hirveästi tehdä sitä ja pitäisi tehdä tätä. Ja mä en tiedä, mutta musta tuntuu, että mä alan tulla ihan hulluksi tämän kanssa. Koska pitää ostaa. Pitää ostaa sitä ja pitää ostaa tätä. Ja koska sehän on se tarkoitus. Kaikki muutkin ostaa. Minunkin pitää ostaa. Minun pitää mennä kauppaan ja hakea sieltä joulukuusen koristeita. Ja sitten minun pitää hakea sieltä puuroainekset. Kyllä, näin on. Pitää luututa lattia, pitää imuroida, pitää pyykätä. Joo, joo. Ja sitten minun pitää pilkkoa sipuleita. Paljon sipuleita. Miljoonita sipuleita! Ja sitten pitää laittaa tomaatteja. Joo, meidän äiti tykkää paljon tomaateista. Ja sitten koira pitää harjata, matot pitää tampata. Ja sitten pitää vielä toistamiseen imuroida, koska mä olen ehtinyt jo sotkea niin paljon. Ja mä en tiedä, miten ihmeessä minä tulen tästä selviämään. Minä olen pienen pieni tonttu. Tuikkukulta. Tuntuu, että olet ymmärtänyt joulun perusajatuksen hieman nurinkurisesti. Ei joulun tarkoitus ole suorittaa kaikkia asioita juosten ja hengästyneenä läpi. Joulun tarkoitus on rauhoittuminen ja yhdessäolo. Voit keventää taakkaasi ihan huolella nyt ja keskittyä olennaiseen, rauhoittumiseen. Nauti joulun ajasta, Tuikku. Ihana kiitos, pään sisäinen ääni. Elikkä minä saankin nyt lopettaa kaiken kiirehtimisen, ihan kaiken jo. Ja keskittyä vain rauhaan ja yhdessäoloon. Rauhaan ja yhdessäoloon. Ihana rauhaa.